Wander palas yks. Voi antaa. Portailla oli vissi yksäs. Portailla ja en tiedä. Timi. Portailla vielä. Missä vika? No idea. Voi huonolla turilla periaatteessa olla tuolla jossain takanakin. Mie se on. Fire. Well. Let's go. Näytä tiikeri, näytä mitä, en sano. Osuin siihen pari kertaa. Portalla bossi. Sitten koppaa tällä kyllä. Aloita. Kolmosen takana. Täällä bossi osuttu 64 portailla. Portailla vika 64 osuttu. Junglas sisällä. Mikä hakees? Se luulee, että mä hypin ikkuna. Ei luulu, kun tuli hakee. Mä alat. Tulee jungla. Eikö konna? Ota avitalt. Tylyn ynseä, vaijare. Yky. Haluatko sä jetsuta? Ai ai. Ounakkaa, menkää. Hyvin otettu haltuun pelit. Yks HP. Kasi neljä. Varmaan se ei vaan saa. Yks. Et sä asunut siinä? Se on, Noni, come on. Vittu! Väpekka. No saving all of it. Voi merkki. Valo lähti, varojet. Defaultti. Jumle porta täällä defaultti. Ennes näe. Tersi. Tersi ja jungle. Jungle bossi. Tersi. Akselaal. Ei kerkki. Hyvä Riel. Ihan joka suuntaan. ei joo. Olis kyllä ollu aika eeppinen, jos tuo... Joka se Mirage veropuolen pitää ottaa yks Rash B. Persel. Se oli, kun sä palasi allakin, oli vissi yks. Joo, se... Mitä se? Defaultin joku. Onks se enää palasi alla? Rapkon on sun. Jungle vika. Joo, mennä. Tässä on savua nyt. Ole CT. Oot sen löytänyt. CT. Mitä sä oot siinä, saatana? Mitä helvetti? Mitä? Mitä vittua? Tuli se savu läpi junglesta. Tämä vihollisen toiminta. Tietysti kun ei kuulu CT:stä sitä, että missä se oikein on. Ota pusken rampi. Ehkä mennyt UG. Toinen vielä rampilla, kun ei konnettaa. Se
on venäläinen osto-osallan pyssy. Yksi on A-saitilla 20 HP. Art. Palatsi. Pajalla uutta rassia. Mistä se tommosen hommas? Mutka. Ne mutka. Tyhji. Se on ladder room. Menee ikkuna. Tuo vaan pommi päin. Vaikee pevi. Eikä saa paljon avantuta. Se on tiks tuu puukko, se on hoijus. Varastettu. Pojalta varastettu. Jos ei se huomais. Eihän semmoista saa tehdä. Anna se eteen, Savu. Ei ole taaskaan midissä pituu, mä heitän mukkaa. Sau. Mä tuli taas Savun vastaan tänne. Ramppi lähellä. Ei kuollut, se on heikko. Ei vittu, tuli hakeen. Toinen siinä top, defaultilla. Top midi vika bossi. Jep. Jukki saa sen sieltä, sillä on boss. Voi olla konnus. That's nice. Porta. Ais. GG. Kulkee, peli kulkee. P-talo, puskee P-talo. Tänne. Ai saatana. 3 ainakin, 1 tehty 30. Tuli alas. 3-4. Niin ai siellä on alha. Osut se näkyy yks. Nice. Pikasta edot. Näin. Ei ihan konnessa. Hyvä. 3. Tää on paska ase. Kuka tää on? Tää oli pikku. On vielä yks. Toinen vissiin midis oli. Joo, näin. Hyi, mitä? Mitä täällä tapahtuu? No. Koidan patta. Tää olikin ihan hyvä pyssi. Palattiin ja sitten se pisti. Ei saatana. 3-3 Tetris. Toisesta ei oo data. No se on siinä Tetriksessä. Ei pau. Örkki se hyvä. Anna vaan. Hyvä. Ja se on takana. Se on se ohi. Siellä. Ei se pysy. Jaha, näette vihulle omaa lääkettä, näinkö? Mäkin otan autosnipulta, vai autosnipulta rikki tähän? Etteköhän mullekin nyt joku pevukka. Taitaa vihulta olla mun. Näin kun kahdella midiin tuota, niin paukuttaa. Tuo hirvee silmäpussi. Mä naulaan tätä ramppia. Mä pien peetan. Okei, mä otan palaa. Palaa. On vaikee peli. Palaatte. Rampissa yksi. Tommi rampissa. Tetris vielä yksi. Meni sääntöpitsi, molemmat siinä. Jep, molemmat. Hyvä. GG. Hyvä, kiitoksia. Nyt täytyy jatkaa työntekoa vähän. Mm, joo. No niin. Kiitos. Palataan hajuun. Joku muu vielä kynäri. Homma aitona. Pellaako tällä vielä joku? Mä lähen kartanolle, kiitos. Mä voin ainakin pelaa. Moro. Moro. Hakkaako pevukka vielä kynääriä?